No, yllätys, yllätys. Suomalaisesta luonnosta voi löytää syötäviä tryffeleitä, jotka ovat eteläisten tryffeleiden serkkuja. Eteläisiä täältä ei löydy, mutta lohdutukseksi voi sanoa, että tämä meidän kotimainen tryffelilajisto, se on maultaan ja aromiltaan voimakkaampaa. Niitä voi löytää komposteista, kukkapenkeistä tai sitten tryffelikoiran avulla ihan tavallisesta suomalaisesta metsästä. Paras satoaika alkaa olla tässä syystöitten aikaan, joten kannattaa pitää silmällä, mitä lapion mukana tulee, kun esimerkiksi kompostia purkaa.